No niin, se olisi Potsu täällä ja mulla olisi nyt vähän ilmoitus luontoista asiaa. Mä alan tekemään videoita englanniksi, että ne videot mitä mä oon nyt tehnyt, niin ne kyllä jää tähän, että te voitte katsoa niitä, mutta sitten tästä eteenpäin tulee videoita englanniksi. Ja ihan vaan sen takia, että sitten jos joidenkin kavereiden kanssa pelaan, niin pystyy niiden kanssa puhumaan hyvin. Ja totta kai sitten, jos tässä niin tulee niin semmoitteita hommia, että niin pitäisi tai pitää puhua suomea siinä jonkun kaverin kanssa tai tälleen. Kyllä mä suomalaisia videoitkin teen, mutta ylipäänsä mä teen enkuks videoita, niin ei siinä sitten sen enempää muuta kuin moro.